Markus, voidaanko puhua hetki? Joo, totta kai. Onko kaikki kunnossa? Rehellisesti sanottuna ihanaa. Minusta tuntui pahalta, kun et vastannut viesteihin koko päivänä. Ai, mä en tajunnut, että se vaikutti suhun noin. Mulla oli tosi kiire, enkä ehtinyt vastata. Ymmärrän, että voi olla kiire, mutta kun sanoo mitään, mulle tulee sellainen olo, että projekti ei ole sulle tärkeää. Se ei ollut tarkoitus. Projekti on mulle tärkeä ja myös meidän ystävyytemme. Olisin vain toivonut, että olisit kirjoittanut edes lyhyesti. En ehtinyt. Olet oikeassa. Mun olisi pitänyt tehdä niin. Anteeksi, etten vastannut. Kiitos, että sanot sen. Mäkin olisin voinut muistuttaa sua. Sovitaanko näin? Jos jomalla kummalla on kiire, kerrotan siitä. Sovitaan näin. Hyvä, olen tyytyväinen, että puhuttiin asiasta. Niin, minäkin.